Minä olen Katri Linnasalo, olen ollut lähetysseuran työntekijänä Papuudessa Kineassa vuodesta 1984. Olen myös Kallion seurakunnan nimikkolähetti ja olen nyt viikon päästä, eli 25. päivä heinäkuuta lähdössä takaisin Papuuteen Kineaan. Tällä kertaa en ole enää virallinen lähetysseuran työntekijä, vaan menen sinne vapaaehtoisena jatkamaan sitä samaa työtä. Papuudessakin näissä puhutaan yli 800 eri kieltä. Yksi niistä on nekin kieli Morobe maakunnassa. Siellä olen ollut töissä vuodesta 1988. Olemme paikallisten kanssa kääntäneet koko Uuden testamentin ja siitä on 3/4 jo konsulttitarkastettu, eli hyväksytty. Loputkin sitä vielä editoidaan, tarkistetaan, sitten siihen tehdään erilaisia tarkastuksia ja kun se on sitten konsulttitarkastettu, se on sitten sekin valmis. Meillä on myös hyvin paljon Vanhan testamentin tekstejä käännettynä, koska se on luterilaisen kirkon aluetta ja siellä on samalla lailla kuin täällä suomalaisessa luterilaisessa kirkossa 3 vuosikertaa myös Vanhan testamentin tekstejä ja niitä on sitten käännetty ja haluaisimme näkyä sitten samalla lailla niin kuin samojen kansien väliin kuin Uusi testamenttikin, niin kuin kirja julkaistaan. Joo, haluan kiittää hyvin paljon Kallion seurakuntaa ja samaten täällä Helsingissä toinen nimikkoseurakunta, niin on Haagan seurakunta. Että nämä kaksi seurakuntaa ovat olleet tässä työssä tukemassa tätä työtä jo ihan sieltä alusta asti 1984. Että tahdon kiittää siitä, että olette mukana ja haluatte jatkaa tässä edelleenkin, että tämä tärkeä työ saataisiin valmiiksi.